Mä en tiedä, että tuuleeko täällä aivan liikaa, mutta hei, ihana kesäsää ja mä oon lukemassa hankeraportin viimeistelyversiota puistossa, mikä on tosi kivaa. Ja palaan kohta tuonne toimistopöydän ääreen, mutta halusin toivottaa teille kaikille hyvää kesälomaa. Heippa rallaa! Young Art Laboratorio-hankkeen ensimmäinen vaihe tulee nyt päätökseen ja sen myötä tää vlogi jää kesätauolle ainakin kesän ajaksi. Katsotaan millä tavalla hankkeen toinen vaihe toteutuu. Siitä ei ole vielä tarkempaa tietoa, mutta siitä tiedotetaan kyllä varmasti. Ihana on ollut, että minulla on ollut jokaisella kerralla ainakin yksi ulkopuolinen katsoja toivon mukaan, mutta on ollut myös hyviä isompia katsojajoukkoja. Tässä videobloggaamisessa on ollut parasta se, että mulle on sanottu, että näitä videoblogeja seuratessa on voinut ikään kuin tutustua muuhun paremmin. Ja sehän se on ollut tavallaan ajatuskin, että madalletaan kynnystä siihen, että hankkeen asiat olisi sitten helppoja tulla keskustelemaan. Täällä pyörii kauheasti kaikkia asioita ympärillä, kuten lintuja ja tuulta. Ja mulla on nämä viimeiset korjaukset raporttiin tehtävänä. Niiden myötä ei muuta kuin ihanaa kesää ja nauttikaa, niin mäkin aion tehdä. Heippa!